Keittiössä! Poliisi! Laske ase! Pudota ase! Mitä vittua sä täällä teet? No miltä näyttää? Sun pitäisi tehdä enemmän kyykkyjä eikä soudella siinä laverilla. Sun perse on kohta yhtä leveä kuin sun tissit. Mitä sä touhut? Hai mun kammoja. Mitä varten sulla on kamerat romuvarastossa? 10 vuoden jälkeen tulit hakemaan saappaita. Se laatikko on mun ja ne vesisukset on mun. Ei todellakaan ole. No todellakin on, minähän ne maksoin. Näitä kuitti. Vitsi, sä oot hauska. Sä oot mun hauskin eksä. Kai sä tajut, että sä rikoit just lähestymiskieltoa. Meidän etsimä. Mitä unohtu? Et sä lyökkää? Mä muistan, kun me Reginan kanssa ensimmäisen kerran kohdattiin, se oli sukupuolitautien poliklinikalla. Mulla oli sellainen tippuri nähtävästi. Voisi ihan samat taisi olla mukana. Solunsolpaille voitaisiin varmistaa noin vuosi vähän ylikin lisäaikaa. Joo. Ja ilman hoitoja sitten valitettavasti puhutaan maksimissaan 4-5 kuukaudesta. Oot sä ihmeellinen. Ite oot. Meidän rakkaus on kestänyt kaiken. Niin on. Otellaanko vielä 1 tunti? Meillä on vielä 3 päivää yhteistä aikaa kuunnella Markuksen intti-juttuja. Äiti. Täälläkö ne on, ketkä ryttyilee minun pojalle? Me tapetaan kaikki! Koira! Nyt koittaa kotiin lähöaika! Löykö liian kovaa? Hetkinen! Niin! Miten se kuoli? Henkirikoksen uhrina. Vanninen siis kuitenkin asuu täällä sun luona. Joo, meillä oli ihan ok välit ja sen työhuone on tosiaan vieressä. Onko sulla tai oliks Vannisella mitään uutta suhdetta? Ei ole, siis mulla ainakaan.